No niin, kato, meillä on ihanaa nyt se alku. Ihani. Mä pelkään sun kameras puolesta. Niin ja me hukutaan nyt. Tää on niin virkistävää. Jos me katsois sitä vettä, niin... Ei mennään käymään tukkijossakin jossain välissä. Vois ostaa sellainen Parikko kangas ei tykkää märästä. Eikä varsinkaan Ei mitään näin kuiva Toi kamera. ihmiset on suoraan suulle. Pitää jokin tökkää toi kamera. Aivan innois. Pytinää. Niin. Siitä on se video. Niinku. Päätyy joku poster tästä YouTubeen, niin sitten mä nostan kanteen. Noniin. On hyvä peili samalla. Ajamme! Mulla on vaan itseään. Itsekäs paska. Teitä ei näy! Me käyt lähemmän. Noniin. Minä voin saada. Jep. Sä vedät uudessa paikkaan. Jätä mun rauhaa. Sopi takas. Jätä viesti jossain. Koittaa voittaa. Mä elän mun elämää. Mä elän mun elämää. Mä ei ole sitä minä kuvittelen. Tyytöt tykkää. Tyytöt tykkää. Yhdessä ja puhuja. Mitä? Onko se täällä? Joo. Mä haluan sanoa, että tää on ollut kyllä ihan kiva päivä. Mä oon saanut uusia kavereita, ystäviä, tuttuja. Ja varsinkin toi Ajamen jätski näyttää hyvälle. Jätski? Jätski. Toi kuuluu se jätski. Syyllinen. Siitä tuli suosittu. Tosta. On kyllä hyvä energia. Hyvä. Aina mulle sattuu niin, että sitten kun mä syön liikaa jätskiä ja... Älkää koskeeko se sitä? Ei se mitään, mullakin on atakaltukaa, mutta ei kerrasta kertaa. Se oli vielä ainas. Hei, ottaen huomioon ainakaan nyt. Täällä on pelkästään tuttuja ihmisiä. Ei vaan. Okei, kuuluu. Ajamme on tiedessä. Ja mulla arvoa toinen. Ja sä oot siinä. Mitä mä nyt tein? Muuta kuin pakkaisin. Mä jäisin jo. Where is my love? Mä katson sitten. Sano kommentti. Minkälainen on fiilis? Suoraan sanottuna mulla on vähän niinku olo ton hissin jälkeen. Eikä tää helpota ollenkaan. Se on tosi oikein resehti.
Polvet tässä. Joo, sopii. On siellä edes yksi pakko olla jossakin ottelee. Joo. Joku tuli alas. Monta autosta samassa. Aja, mistä puolella? Hiukset on kasvanut. Seuraavaksi tuohon. Paljonko sieltä riittää yksi? Täällä on enää... Ottakaa nyt nää. Kiitos. Syö heti hampaa. Onko täällä vapaat tippureita? Mitä siellä on? Tulee tonne.